Meinataanko me käydä Misty Elderi vai tota, pitäisikö sitä mennä nukkumaan? Pitäisikö meidän vielä nyt koittaa nopeasti, jos se pystyy nopeasti tappamaan? Me ainakin ready siihen Elderiin. Mäkin olisin ready. Ottakaa täältä niitä Fire-arrowita mukaan. Sitten kaikki turha, mitä ette halua menettää sinne, niin pois. Ja annan tuosta vähän noita stamina-ruokia. Muuta peesukarru. Tuossa maassa on nuo, otan nuo purkit, ja sitten syödään selvästäkään sitten. Tästä tulee lisää. Otan ja sitten restibuffi pitää ottaa täältä. Ja sitten jonkun pitää ottaa ne Ancient Seedit mukaan. Pitäisikö sen turamoskaposkan tulla sieltä? Joo, kohan saan tän saatanan trollin tapaikkuun. Jousellaan huomattavasti helpompi ampua kuostamiin. Joo. On 15 Queen's Jam. Mulla on 24. Mulla on 4 itselläni. Niin. Okay, ja nyt näyttää siltä, että se on eri mantereella vielä. Vielä olisi nimittäin merenrannan tässä vaiheessa. No, näkyy tuossa tuo Meadowsi toisella puolta. Voisiko tässä tehdä katapulttia? Vai pääsiköhän tästä juoksemaan yli? Nuo saaret on sen verran lähellä rantaa, että tästä saattaa päästä yli. Joo. Tämä tulee Grailing. Ui vits! Kiitos, Grailing löi mut paremmalle purjelle. Mensi hukkua. Mitä tää hukkuu? Täältä on vielä maalla. Yritäpä ite kellua tommoset varusteet päälle. No joo. Tässä röllin nahka painaa aika paljon. Kaikki haluu olla puukkohippo sillä nyt. Rakennan sänkyn tänne alle. Oho. Sieltä pitäis pikkasen hyppimällä tulla ulos. Pitää suojella, et nuo ei pääse tippumaan vahingossakaan sinne kuoppaan. Toivottavasti voi tehdä tämmösiä luolia. Luola on kodi. Siinähän voi tehdä wood arrowta lisää, mut kannattaa pitää ne fire arrowta käyttää ne ekan. Ne pitää sit siihen liekkeen heittää ne siemenet, tänään vielä heitä niissä. Juu. Issa. Nimittäin voi mennä pikkasen pidempään, ehkä 8 minuuttia. Täyttäkää muuten ne nuotiot puilla, ettei ne heti sammu. Oi vitsi. En tiedä miten se voi olla, että se pyörii tuosta. Mä menin tänne päälle. Mä mietin, että jos näin korkealta tippuu, niin varmaan kuoli. Ja vielä, voi, vielä luulen, että sieltä saattaa joutua tulemaan aika äkkiä alas. Are you ready? Olen. Joo, joo. Ei sitten muuta kuin pistetään summalle tänne. Se tulee tälle reunalle. Mikä on tää maateri? Sit vaan. En tiedä mikä se on. Ai en. Mä panikkoin ja hyppäsin alas sieltä. Lääks noit ruutteja tuhota vaikka ees tulee? Ei tarvii välttämättä. Hyvänässä. Jäik sen lagittamaan tuo? Yes. On jumissa tuossa. No niin, nyt tolpan taakse piiloon, niin nuo saa blokahtuu siihen. Nuo tekee jotenkin verran demaakin. Pylärinkin päällä on yksi tämmönen. Mulla on yksi HP. Yllätys. Ei se olisi mahdollista. Mä se oikein tehnyt. No niin. Siinä vaiheessa, kun vuoret loppuu, niin sit ollaan kusessa. Anneli ihan. Mulla teki portaat tohon eteen. Reitsi. Ai. Missaata. Mulla teki paljon paljon. Näin köynnökset tekee vähän damagea sitten. Oi, mutta mieti kuulemas. Nyt se on ite tuon pyrvään takana. Onkohan ne näin mun... Mä näin mun uskomattomat portaat ehkä sen yli. Tehtäis se näin.
Tuo on jumittu, mutta on pylmää. Jos siihen menis lähemmäs, niin kyllä se lähtis liikkeelle siihen. Ei me ehkä kannata yrittää sitä. Se kuoli ekaan kertaan. Ei ekaan kertaan. Niin tällä runilla. Siis tällä servulla. Tällä trolli. Ei voi sanoa tässä minun yläpuolella, jos me akraamme sen itteen. Se muuten tekee niitä köynnöksiä sinne alaskin nyt. Niin, me huomasin, mutta ei enää tee mitään. Meidän tulee paha. No ei. No kun nyt tämä se on helppoa, kun saa glitchat tuolta. Pakottaa heille tarpeen tästä lähdetään. Teitä. Me muuten kuolee yhdestä kohdusta. Tää on kohta tullut, kun nyt se lähti. Ei, kato, nyt se pääsi liikkeelle. Okay, olisi olla vähän myöhemmin. Ai, ai nää pyrun kartteita on kuollut. Nice. Wow. Jaa, sit tuli taas porukka. Swampki. Väittekö tuo kaikki ne swampkit? Tässä on yksi. Mä saan mun mielestä mitään. Siinä yksi. Mä otin Elder Trophy ja kaksi swampkit. Mä saan mitään. Pitikös tän tota se shitti nyt käydä heittää sinne samaan rinkulla? No pitääkö se vielä tehdä? Jep. Ah, täällä oli portaali, mistä tiedän. Ai te teitte portaali. Ootte kyllä fiksuja. Täytyy tehdä, että ei tarvii juosta miljoona kilsa. Tää portaali on vaan nyt väärin periti. Ei, jumis. Pois tieltä. No kun ei oikein auta, kun... Pääsi sieltä sivusta. You're one job. Hienosti suunniteltu oikein. Mie kysyin, että mihin haluat sen. Niin, mutta olisit sivun laittaa sen tuon oikein peliin sen portaalisiin. Mulla on se hyvässä kohdassa, mutta se on väärin peli. Riippuu kummalta puolelta menee. Onks tämä? Tulkaas kattomaan. Onpas korkea. Seuraava koi joku iso röllipeli. Mulla on semmonen limaakasa. No nyt sit voitte valita, että voitteko tää Eikturi ability voitte tää näpilit. Aa, et yhden pitää ottaa. Mikäs toi on? Se nopeuttaa puun kaatamista. That sounds fucking useless. No mut vois olla joku harvestaa niin hyvä. Tässä lukee mitä tää Eiktur antaa. Jump stamina usage minus 60, run stamina usage. Mitä tota, niin. Mitä noi vaihdetaan? Ai niinku tästä pitää vaihtaa. Niin. Aa, joo joo. Mitäs tää nyt antaa? Mikä tää on? Tää onkin sit kiva tämä bonus. Niin abilitystä jopa on hyötyä kunnolla. Tästä saisit hyvän thumbnaili. Mistä? Ku istuu siis... tässä nuotio. Aa, mä otin siitä jo pari thumbnailia. Mut oota, jos ootte siinä ja mä oon tässä. Ei, voi vittu! Sulle äkkiä tää peli. Mitä? Traukur eventti alko, myöhin voi jo mitenkään voittaa tätä eventtiä. Mä laitan pois. Toivottavasti se ei nyt käy silleen, että kun seuraavan kerran aletaan peliin, niin tuon takia ei pidä käydä sillä suolla liian aikaisin. Aa, mitä se tarkoittaa? Sieltä tulee seuraavan bioomin möllit hyökkää tonne meidän, tulee raidi. Aa, okei. Okay. Aika paha. Ai, todella paha tässä vaiheessa. Jep. Kiva tietää. Olisi ensi kerralla jännittää, että mitä tapahtuu. Mm.